oli lystiä tulla. Heti kun teikäläiset näki, niin tuli aikamoinen nostalgiapiikki. Tuomas Holopaisen ja Nightwishin tarina on hienoin mahdollinen esimerkki siitä, kuinka pitkälle jääräpäinen usko omaan visioon voi kantaa. Holopaisen ja hänen luotsaamansa yhtyeen tie on vienyt Kiteeltä Pohjois-Karjalasta maailman suurimmille estraadeille ja miljoonien levymyyntiin. Nousu kansainvälisesti menestyneemmäksi suomalaiseksi rock-yhtyeeksi ei ole tapahtunut trendejä nuuhkimalla. Holopainen ei nimittäin ole muita peesailevaa tai sivuilleen vilkuilevaa tyyppiä. Nyt Jylhän sinfonisen metallin maestro astuu kellariin. On aika puhua. Tämä on lempilevyni. En koskaan omistanut edes soitinta ennen kuin olin 15-vuotias. Joten siis en kuunnellut nuoruudessani tai siis lapsuudessani musiikkia käytännössä ollenkaan. Ahkerasti kyllä treenasin sitä klassista pianoa ja klarinettia, mutta se vapaa-aika täyttyi sitten ehkä enemmän akuankoista ja fantasiakirjoista. Mullahan tämä musiikillinen kääntyminen tapahtui täysin yhdessä illassa ja tätä tarinaa ei tarvitse edes romantisoida, koska näin aidosti kävi. Ja se oli 17. syyskuuta 1992, kun olin vaihto-oppilaana Jenkeissä ja mun isäntäperhe vei minut Metallica ja Guns N' Rosesin yhteiskonserttiin Kansas City. En ollut edes hirveän innossani lähdössä, koska olin kuullut Metallicasta joskus, sehän on sitä heviä. Ei lähde yhtään, mutta kerta he olivat liput ostaneet, niin mennään nyt katsomaan. Perheen 2 poikaa oli kovia hevidikkareita ja menin katsoi iso konsertti ihan elämys edellä ja silloin kyllä räjähti pää. Muistan, että missattiin ensimmäinen biisi, oltiin myöhässä, se oli Creeping Death, mutta toinen biisi oli Harvester of Sorrow. Meillä oli hyvät paikat aika edestä ja siis se oli 2 tunnin tämmöinen, no voisiko melkein sanoa spiritistinen kokemus. Jotain tapahtui tässä kropassa ja mun aivoissa sen Metallica-setin aikana, joka on niin kuin käänti kaiken päälailleen, mitä me siihen asti oli ymmärtänyt musiikista. Tämmöinen niin kuin klasari kautta pop-poika, joka ei hirveästi kuunnellut musiikkia, niin sen pää räjähti. Ja sen jälkeen tuli Guns N' Roses, ei kiinnostanut tippaakaan, mä olin vaan siinä Metallica humalassa edelleen. Seuraavalla viikolla, kun päästiin takaisin sinne isäntäperheen luokse, niin kävin ostaa koko Metallican tuotannon C-kasetteina. Ja siitä se lähti. Tämä metallidikkailu. Ja sen kokemuksen takia niin Metallica edelleen on se varmaan kaikkein isoin ja merkityksellisin bändi minulle. Tuolla levyllä ei ole ainuttakaan huonoa biisiä, edes huonoa tahtia. No voi sanoa kyllä ensimmäistä 5 Metallican levystä, että sillä ei ole yhtään huonoa biisiä. Käsittämätön lista. Näin sen keikan 92, se mullisti mun maailman ja ensimmäinen levy, minkä ostin sen keikan jälkeen, oli tämä musta. No itse asiassa ostin kaikki 5 kasettia samalla, mutta eniten tuli kuunneltua tätä mustaa ja se oli se, mikä niistä kolahti kaikkein eniten. Jotkut vannoo Kill 'Em Allinkin nimeä, että on tästä käyty keskustelua. Justice for Allhan on biisillisesti ihan mieletön levy. Se vaan kuulostaa siltä, kun se olisi tulitikkuaskissa nauhoitettu, mutta ei se vie niiltä biisiltä yhtä arvoa pois. Mutta tämä oli ehkä sitten biiseiltään ja varsinkin soundimaailmaltaan semmoinen, mikä resonoi itselle kaikkein eniten. Ja myöskin se, että Metallican lyriikathan on mielestäni hyvin aliarvostettuja. Että se mikä itsellä, koska itselleni lyriikat on aina ollut hirveän tärkeitä, niin mikä nostaa Metallican vielä astetta muiden yläpuolelle, on se Hetfieldin tekstin kirjoittamiskyky. Ja niin. En mä oikein osaa sitä muuta sanoa kuin, että täydellinen levy ja 33 vuoden jälkeen kuulostaa edelleen siltä, kun se olisi tehty nykypäivänä. Et soundimaailmahan oli mullistava ja uraa uurtava. Sen verran pitää sanoa, että kuulosti kyllä ihan järjettömän hyvälle, että me en ole ainakaan 10 vuoteen kuunnellut musiikkia aktiivisesti. Et me niin kuin kotona en laita levyjä lautaselle enkä kuuntele musiikkia ollenkaan. Mutta nyt kyllä kuulosti pitkästä aikaa ihan mahtavalle, että jospa sitä tämän
hetken jälkeen löytäisi musiikin uudestaan. Se olisi hyvin tervetullut. Here's Lady Earth on mulle kaikkien aikojen levy numero 1. Siitä ei ole epäilystäkään. Koska Nightwish ei olisi olemassakaan ilman tätä levyä. Vuosi oli 1994, loppuvuosi, ja legendaarinen Metalliliitto ja Klaus Flaming. Ja meillä oli siihen aikaan parikin semmoista lukiobändiä, jotka treenasivat hyvinkin ahkeraan. Dismal Silence, Notwinden's Growth, Dark Woods, My Betrothed nimeltä. Ja meillä oli sitten tapana joka keskiviikko ajella pillurallia ympäri Kiteen raittia ja kuunnella Metalliliittoa. Se oli semmoinen viikon kohokohta. Ja sieltä kun tuli tämä Third and the Mortalin biisi Why So Lonely, niin tapahtui jotain samankaltaista kuin sillä Metallican keikalla. Eli siitä vuodesta 1992 vuoteen 1994 niin oli tullut kahlattua kaikki mahdollinen heavy, mitä maailmasta löytyi. Ja niin kuin bändejä, mitä äsken mainitsit, niin dikkaili itsekin kovasti. Saturiconit, Enslavedit, Emperorit, näin. Mutta sitten tää oli jotain ihan muuta, mitä olin koskaan kuullut. Ja tajusin, että tossa on jotain omaa sielunmaisemaa vahvasti. Todella melankolista. Ja vaikka soundit ei ole kauhean raskaat, niin se musiikki itsessään oli hyvinkin raskasta. Hienoja sanotuksia ja sitten se naisääni. Kari Rueslottenin ääni. Se vaan meni tonne syvälle ihon alle ja ei lähtenyt siltä kokonaan pois. Ja sitä kautta mä sitten löytin muut ehkä vähän vastaavat bändit, kuten The Gathering, Theater of Tragedy. Ja huomasin, että minun vetoo tämmöinen äärimelankolinen metallimusa, missä yhdistyy melodiat ja synkkyys ja mielellään sitten naislaulu. Ja sitten siinä vaiheessa syttyi se kipinä, että ehkä jossain vaiheessa voisi tehdä itse jotain hieman samankaltaista. Että kyllä tämä biisi oli lähtölaukaus Nightwishin syntymiselle. Ja 2016, eli 8 vuotta sitten, muistaakseni oltiin Trondheimissa omalla keikalla Norjassa. Ja sitten paikan järjestäjä tuli pari tuntia ennen meidän keikkaa, sanoi, että hän on sulle yllätys. No, mikä juttu tämä on? Sitten hän aukasi takahuoneen ove ja siellä on tämä bändi alkuperäisessä kokoonpanossaan ottamassa minua vastaan. Ja he ei ollut nähnyt toisiaan siis 15 vuoteen, mutta olivat tulleet sille meidän keikalle, tapasivat toisensa ja sitten se oli niin iso hetki, että vaikea löytää sanoja. Tapasin viimeinkin Karin ja kaikki muutkin bändin jäsenet ja kerroin heille, miten merkittävä tämä levy ja bändi on mulle ollut. Jälleen kerran tämä sama juttu, mistä äsken puhuttiin. Miten pienestä se voi olla kiinni, mihin elämä vie. Et jos Klasu ei ole soittanut sitä biisiä silloin Metalliliitossa, niin me saattaisi olla jossain ihan muualla. Mutta kiitos tästä levystä. Kaikki aikojen levy minulle. Tätä listaa kun tein, niin mä vaan halusin yhden Vangeliksen levyn tänne ottaa, koska hän on ehkä suurin yksittäinen vaikuttaja, tai siis ehkä suurin musiikillinen sankari, mitä mulla on. Hänen tapansa tehdä musiikkia ja myöskin hänen tuo julkisuuskuva on semmoinen, kovasti ihailen. Kaveri on ihan täys mysteeri, kuka tiedä hänestä yhtään mitään. Ja on tehnyt oman makuun maailman parasta musiikkia. Mä olisin voinut valita ihan hyvin tähän ton Oceanic-levyn tai Voices-levy, että tää triplaa mulle semmoinen Vangeliksen parhaat. Mutta tää on ehkä kokonaisuutena semmoinen, että tällä ei ole myöskään yhtään huonoa sekuntia koko levyllä. Eli edustaa mulle musiikkia
parhaimmillaan, mitä se voi olla. Se muutama vuosi sitten tapasin yhden sankareistani, eli evoluutiobiologi Richard Dawkinsin, kun hän oli vierailemassa meidän Endless Forms Most Beautiful-levyllä ja tehtiin pari haastattelua kimpassa ja juteltiin myöskin musiikista paljon tieteen ohella ja hän myös mainitsi tämän hänen kaikkien aikojen lempilevykseen. Jännä, että siinäkin taas maailmat kohtasivat. Ja vielä semmoinen muisto tästä on, että oltiin kaveriporukalla purjehtimassa Välimerellä 2000, olisiko ollut 17-18. Sitten viimeisenä yönä me ankkuroiduttiin semmoiseen pieneen poukamaan. Ja oli uskomattoman hieno ilta. Just semmoinen välimerellinen 25 astetta, ei tuulen hiveintä, tähti taivas. Me kaikki käytiin makaamaan siihen veneen kannelle, pistettiin tää Suomeen ja kuunneltiin se täydessä hiljaisuudessa alusta loppuun läpi. Ja se hetki kyllä vei paikkoihin, niin kuin musiikki parhaimmillaan tekee. Ja tästä päästään vielä siihen asiaan, että minkä takia minä rakastan tehdä musiikkia yli kaiken. Edelleen on se, että musiikki on mulle täys mysteeri. Mä en osaa analysoida sitä, mä en osaa sanoa, mistä ne biisit, melodiat, riffit mulle tulee. Mä en osaa analysoida, miksi tämän levyn joka ikinen biisi tai vaikkapa Third of the Mortal tai Hans Zimmerin Now We Are Free tai Alphaville and Forever Young samossa aikaan semmoisen fyysisen reaktion, ruumista poistumiskokemuksen, semmoisen täydellisen sulamisen. Miksi just nämä melodiat, nämä soundit tekee sen mulle? Mulla on aavistustakaan ja mä haluan jatkaa sen selvittämistä kuolinvuoteilleni asti. Täydellinen levy. Että jos se oli toi Third and the Mortalin Tears Laid in Earth, mikä oli alkusysäys Nightwishille, niin tämä leffa, sen soundtrack, on iso syy sille, miksi Nightwish kuulostaa siltä, mille se nykyään kuulostaa. Vuosi oli 2000 ja käytiin koko bändin kanssa katsomassa leffa Kaisaniemessä leffateatterissa. Ja vaikutus oli aika valtaisa. Ei pelkästään se, että leffa on aivan loistava, mutta se musiikki sillä taustalla. Ei ollut koskaan kuullut mitään sellaista. Mitä tää on? Että yhtäkkiä jousisoittimet onkin perkussyötä. Ja niin kun soundi on niin valtava, että en koskaan kuullut mitään vastaavaa. Ja kyllä Hans Zimmer oli jo tuttu entuudesta, muun muassa Crimson Tide soundtrack oli kovassa kuuntelussa, mutta kyllä tämä mullisti sen, miten itse alkoi musiikkia kuuntelemaan, mitä halusi omalla musiikillaan tuoda esiin. Ja sitten siitä eteenpäin meillä onkin ollut iso orkesteri ja kuoro jokaisella levyllä, mitä meillä on. Että se mahtipontisuuden ja melodian avioliitto, mikä tällä levyllä on, niin sitä halusi tuoda siihen omaankin tekemiseen. Hans Zimmer, edelleenkin yksi suurimmista sankareista, mitä on. Lisa Gerardin ääni aivan mieletön. Levyn viimeinen biisi Now We Are Free. Varmaan top 5 kauneimmista biisistä, mitä on koskaan kuullut. Olin katsomassa Hans Zimmeria itse asiassa 2 kertaa, ensin Prahassa ja sitten Helsingissä. Ja molemmilla kerroilla tuli kutsu takahuoneeseen tapaamaan, mutta kohteliaasti kieltäydyin, koska never meet your heroes. Olisi se voinut suomeksi sanoa, kuulosti vähän tympältä tällä englanniksi. Silloin kun minua pyydettiin valitsemaan kaikkien aikojen top 5 levyt, niin lähdin vähän miettimään, että mikä se kulma tässä on. Että onko nämä Autiosaaren levyt vai onko nämä levyt, mitä mä oon kuunnellut kaikkein eniten elämäni aikana.
vai onko se sana merkityksellisyys. Ja mä sitten päädyin tähän viimeisimpään, että mitkä on ne kaikkein merkityksellisimmät levyt mulle koskaan. Ja Village on ihan ehdottomasti siinä listassa sen faktan takia, että vuonna 2005, kun meidän bändi kävi läpi pahimman kriisinsä koskaan, ja itse ei ehkä tajunnutkaan, että miten syvällä suossa sitä oli silloin loppuvuodesta 2005. Ja aatokset oli kyllä hyvin synkkiä. Ja tuntui, että mistään ei löydy sitä valoa, että siltä pääsee pois. Se oli niin kuin ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun koskaan ollut sellaisia ajatuksia elämässä. Ja sitten tuli tämä leffa nimeltä The Village. Ja mä asuin vielä silloin itse asiassa vanhempiani luona. Ja muistan, kun se tuli, se kolahti niin lujaa, että mikään leffa ei ole koskaan mennyt niin syvälle ihoalle kuin se. Ja tää on edelleenkin mun kaikkien aikojen ykkösleffa, Autiosaaren elokuva. Ja muistan, että katoin sen leffan vähintään kerran päivässä 3 viikon ajan. Parhaimpina päivinä 2 kertaa. Ja se elokuva, ja väitän, että puolet siitä elokuvan tenhosta on se musiikki. James Newton Howardin käsittämättömän kaunis soundtrack. Esimerkiksi toi biisi numero 8, The Gravel Road, Hilary Hahnin viulusoitto, siinä on jotain aivan käsittämätöntä. Siis en pysty pukemaan sanoiksi, mutta silleen hieman kornistikin voi sanoa, että kyllä tämä levy ja tämä musiikki niin pelasti oman henkisen terveyden silloin vuonna 2005. Että en tiedä, mitä olisi tapahtunut ilman tätä levyä, tätä elokuvaa. Sen takia se on tässä listalla. Kiitos sinulle kaikesta kannustuksesta ja nostalgiapiikistä.